Tässä on Pasiradio rinnakkaiskanava. Kokeillaan, saataisko me nyt saatana tällaisella systeemillä tehtyä jotain. Tämä on niinku Pasiradio rinnakkaiskanava ja... Sitten kun siirrytään tänne pari metriä tänne suuntaan. Miten tämä nyt sitten saatais? Tää on vitu hienoa, saatana, siis oikeesti kaksi kanavaa. Täällä on Pasiradion yleisohjelma. Pistäkää vittu pettäjät paremmaksi. Moikka kaikki, hei vaan!